Tervetuloa Touhulan päiväkotiin. Touhulassa jokainen lapsi saa kasvaa ja kehittyä omassa tahdissaan. Ammattitaitoiset kasvattajamme tukevat lasten oppimista luoden perustan elinikäiselle oppimiselle. Päiväkotimme ovat perheille sopivan kokoisia. Touhulassa jokainen lapsi tunnetaan nimeltä ja jokainen lapsi tulee kohdatuksi omana itsenään. Touhula-päiväkodeissa liikunta ja leikki ovat toiminnan keskiössä. Retkeilemme päiväkodin lähiympäristössä viikoittain. Luonnossa lapset pääsevät tutkimaan, ihmettelemään, ihastelemaan ja oivaltamaan arjen pieniä ihmeitä. Meillä jokainen saa kasvaa ja oppia omassa tahdissaan. Kiire ei ole kenelläkään. Kasvattajamme ovat läsnä lasten iloissa ja suruissa. Syliin pääsee, kun sitä tarvitaan. Touhula. Luomassa onnellista lapsuutta.